Mä olin porttivartijana alhaalla, patteri oli siellä ylhäällä ja sinne tuli sitten joku saksalainen porukka. Ja minä pääsin sinne sisään, kun minä ajattelin, että ne on ilman muuta tuttuja. Ja minä sain aikamoiset nuhteet, kun en ollut ilmoittanut patterikomentajalle, että sinne saksalaisia tulee. Ja sitten vähän myöhemmin niin taas tuli sinne joku porukka pyrkimään, ja enkä mä tuntunut niitäkään. Mä soitin sitten patteripäällikköön, että tänne on tulossa taas ryhmä. Niin se oli minun esimieheni, joka ei päässyt ilman minua patteria tarkastamaan. Se oli niin kuin se patteriston komentaja. Niin. No, oliko se siellä Taivaskalliolla kuinka pitkään? No, me jouduttiin sinne keväällä ja syksyllä sitten 3 kuukautta me siellä oltiin se 43 kesää. Joo, Siinä oli sellainen tehtäväjako, oli siis tykkijohtaja, sitten on laturi, joka pani se granaatti sille putkeen. Sitten oli sivusuuntaaja, joka käänsi tulenjohtajan kelloa seuraten ja korkeussuunnan määrää. Ja sitten oli nämä laturin apulaiset, jotka pisteli sitä kätten luottaville aina sitten, kun se pyöri se koko kone välillä mihinkin suuntaan. Tällainen miehitys oli siinä, siinä oli 6 miestä. Mikäs sun tehtävä siinä sitten oli? Minä olin sitten, ei tietysti silloin alkuun, mutta silloin kun tuli nämä kovat pommitukset, niin mä olin silloin tykin johtaja. Silloin ei ollut mitään hyökkäyksiä, mutta harjoituksia. Siellä muun muassa kokeiltiin sitä magnesiumjauhetta, kun siellä oli patteriupseerina tämä Mikkelissäkin tunnettu Jorma Setälä, metsänhoitaja. Ristiinnassa pitää edelleen isänsä käsämökkiä. Niin hän harrasti valokuvausta ja meni esittämään patterikomentajalle, että pannaan magnesiumjauhetta pikkasen sinne granaatin kärkeen, että se räjähtää, niin se häikäisee näitä lentäjiä. Ja niin, me oli silloin Taivaskalliolla, kun tämä keksittiin ja me otettiin sitten käsin sitä dynamiittia pois siitä granaatista, 4-5 senttiä ja pantiin sitä jauhota tilalle. Ja sitten tehtiin koeammunnat ja suomalaiset lentäjät pantiin sitten yöllä lentämään sinne Taivaskalliota kohti. Ja me ammuttiin sitten se eteen sulku. Niin 10 kilometrin etäisyydellä ne lähettää hätäraketit. Älkää enää ampuko, me ei nähdä pittareita. Kun se häikäsi, sinne meni 70 tykin granaatit räjähti semmoiseen pilveen. Ja sillä tavalla estytään lentäjien ja siitä johtuu, että suurin osa venäläisistä lentäjistä käänsi kelkkaansa. Ne ei halunnut ajaa siihen Tulimereen, vaan käänsivät Suomenlahdelle ja pommittivat jäitä. Se onnistui sillä tavalla Helsingin puolustus.